Oras kun lopus täydus sada vuottu Karjalan literatuuran klassiikan Nikolai Laineen rointopäiväs. Runoniekan vuosipäivän nimeh mio panimo rattahil uvvin projektan. Nikolai Laineen runoloi suomeksi da Karjalaks ruvitah lugimah Karjalan kansallisen teatran artistat. Tänepäi aamulla runon lugou Lada Karpova. Lintuna lehehti kaiju, pilkisti piilostaan esiin. Sirppinä otavan otsa upposi ulapan vesiin. Havahtui tuulonen lauha, laukkasi ylitse laivun. Korvassa kukahti keki, kutsusan kaukainen kaihu. Kahisten pukeutui kaislat, puhtaisiin koruihin kasteihin, kirkkaana kimposi päivyt, autaren sinia vasten.